Конечно. Знаешь, здесь почему-то нет. Olin kartalta poissa, että täällä oli yksi tie. Tämä on sen tien nähtäisen näkövinen kartalla myös. Mutta en ymmärränyt, että mikä se tie on. Että kartalla ei ole yhtään semmoista, mitä olet samanlainen. Tosi vaikea. Että olen pois kartasta. Mä itsekin miksannut nämä paikat, missä mä oon. Tai sit se oli tää ohje. Missä oli, mutta niin. Joltain mä ajattelin, että tänne näin pitäis lähteä. Sitten suo yli, okei, suo on hyvä ja sitten mäkeen ylös. Sitten tulikin vetinen tommonen suo ja vähän alkoi olemaan vuorinaan. Patukka vai? Voisi sitä tyttö tykätä patukasta. Tai suunan niin kuin, mutta... Sekin oli vissi väärä suunta. Täällä on vähän sellainen onnellinen. Tarviiko sokeria? No, kyllä tällä ajalla täällä. Mikä oli aika? 131. Janne oli 17 ja Kei oli 12 vissiin. I barely see people. Mm. I barely see people. I see twice. So people. Yeah, or roads and in the forest, no. I couldn't see people in the forest and I don't know why.